Tervetuloa kiikailemaan tämmöstä häröpäivää. Ei muuta kuin Britney Spears päälle. Ja moikkaa Joonasta lounaalla. Jutellaan Joonaksen kanssa vähän siitä, että miten Joonas on pystynyt rakentamaan nuoresta iästään huolimatta useamman miljoonan liikevaihtoa tekevä ohjelmistokehitysyhtiö. Ja kun tuossa viime tilinpäätöksiä kattelinkin, niin viime vuotta lukuun ottamatta, niin oikein hienoa tulostakin tehnyt. Muistaakseni yli 1 miljoonaa jopa veroja ennen. Vai verojen jälkeen itse asiassa. Eli aika kovaa tulostakin. Nähdään kohta Joonaksen kanssa lunchilla. Nyt on kahvit juotu ja kakut syöty. Joonaksen vuoro päästä ääneen. Kuuluu olemaan kova grilli nyt tulos, niin anna tulla. Mä en yhtään tiedä, mitä täältä odotetaan. No Identio sai alkunsa itse asiassa lukihäiriö-testiprojektista alun perin. Eli siis meillä oli koulussa projekti, tai siis se oli semmoinen Capstone-niminen projekti AMK:ssa. Niin siellä oli siis eri yritysten edustajat, tää on lyhyt virsi kaunis, eri yritysten edustajat, niille piti joku projekti tehdä. Me valittiin semmoinen pikatesti lukihäiriön tunnistukseen. Me otettiin se oli 5 minuutin testi, me saatiin se valmiiksi, se sai ihan järkyttävän määrän huomioon, me päästiin niinku radioon ja kaikkea. Sen jälkeen me mentiin Startup Journeyn tämmöisen yrityskiihdyttämöön Turussa, voitettiin jotain pitchikilpailuja. Meillä oli niin hieno tarina, kun se oli lukihäiriö on niin, tiiäksä, niin tämmönen... Muut koitti pitchata jotain Amazonin affiliate-tavaraa, meillä oli tämmönen niin yhteiskunnallinen asia. Anyways, sitä tehtiin, se ei sit oikein lähtenyt liikkeelle. Sitten me tajuttiin yksi päivä, että holy heck, jos me laskutetaan 60 € tunnilta, 100 pinnan allokaatiolta, niin me tienataan noin 10-11 tonnia niin per yksi ohjelmistokehittäjä. Ja me lähdettiin sitten, me oltiin silleen, että hei, me saadaan tästä 3 ihmisen palkat plus lounarit maksettu. Silleen se Identio on syntynyt. Me tehtiin the math ja sitten me laitettiin vaan se pystyyn, että ei mitään sen seksikkäämpää tarinaa. Totta kai aina oli niinku fiilis, että halusi rakentaa jotain omaa. Että semmonen oli aina siellä taustalla, mutta toi on se niinku OG Founder Story, että me laskettiin, että jos 60 € per tunti laskuttaa, niin sit pääsee hyvin rahoilla ja sit sen skaalas ja tässä sitä ollaan. No, hyvin helposti. Myynti, markkinointi, hyvä porukka. Tää on se varmaan klisee. Se on se, mihin me päästiin noihin. Mä sanoisin, että meillä oli tietynlainen semmonen epäreilu etu, että 2018 mä olin ehkä ainut niistä ihmisistä, jotka oikeasti postas LinkedIniin silloin jo tosi aktiivisesti. Ja niin kuin me täällä sanottiin, että toi on helkutin tyhmä idea markkinoida tolleen. Mut me saatiin sieltä asiakkaita. Eka vuosi ei tapahtunut mitään, mutta sen jälkeen niin alkoi tulee asiakkaita, alkoi tulee työntekijöitä. Meistä niin kiinnostui just niin meidän ikäiset. Niin silleen me saatiin se niin 350 tonnista melkein niin 3 miljoonaa, oliko se noin niin 4-3 vuodessa. Mut sit totta kai IT-alan markkina rupesi yskimään, oli vähän liian helppoa. Me koitettiin vähän jolottaa ja sijoitettiin vähän niinku asioihin, mihin ei ehkä olisi pitänyt sijoittaa, mut hei, me kokeiltiin, se epäonnistui. Nyt me saatiin firma takaisin niinku tulokselliseksi ja samoin liikevaihtoja vedetään tässä näin. Nyt on toki toi tekoälymurros on aika iso ja se just, mitä me puhuttiinkin tässä näin, niin se on just tähän softakehitykseen vaikuttanut suuresti, niin se on semmonen uusi juttu, minkä kanssa kamppaillaan tällä hetkellä. Mut hyvin kamppaillaan tällä hetkellä, sanotaan tälleen. Kyllähän se sieltä Finderista näkyy. Jos mä nyt oikein muistan, niin oliko se eka vuosi oli joku 357 tonnia, sitten oli joku vajaa milli, no pyöristetään sanotaan milli, sitten oli 1,6, sitten 2,4, sitten 2,8 ja nyt on niinku semmoista 2,7. Eli no mä en nyt rupea quick maths tekemään tässä, mutta siitä voi niinku laskea. Tulosta on tehty kans aina noin 10-20 pinnaa, eli mitä se nyt siitä on, että kyllä siinä varmaan joitain miljoonia on tulostakin sitten tehty. Joitain miljoonia, mutta valtiolle on vaan maksettu omamme ja työntekijöille ja kaikille, sillä se menee. Ohjelmistokehityksessä on jo muuttanut markkinaa, eli hyvä kehittäjä, hyvä insinööri, hyvä tämmönen niinku softakonsultti. Yksi kehittäjä voi tehdä 3-5 kaverin työt, se on niinku fakta. Tää ei ole mitään mun ennustus, tää on vaan jo tapahtunut. Meidän asiakkaat tekee sitä, meidän asiakkaat vaatii jo sitä. Me ollaan nähty, että käytännössä kun meidän kaverit on tehnyt tätä, niin siltä saralta mä näkisin, että niinku se on jo suuresti vaikuttanut. Mä uskon henkilökohtaisesti, että tää sama tulee myös muillekin aloille tapahtua, eli kirjanpito, markkinoijille, myyjille, kaikille. Et jos mä nyt uskaltaisin tälleen kevyesti sanoa, niin tää on melkein yhtä iso murros kuin internet aikoinaan. Mut mitä se sitten tarkoittaa, niin en osaa sanoa sitten, mut kannattaa varautua siihen sen verran sanoa.
hankkikaa asiakas ennen kuin lähdette tekemään asioita. Se on niinku, sillä mekin lähdettiin. Eli siis ennen kuin me hypättiin täyspäiväiseksi, meillä oli täyspäiväinen asiakas jo monta kuukautta, monta vuotta ja se asiakkuus jatkuu meille edelleen. Me saman tien tienattiin noin 17 tonnia kuukaudessa, laskutettiin, siis ei mun tilille tullut. Eli siis firma laskutti jo 17 tonnia ennen kuin me hypättiin niin täyspäiväisiksi yrittäjiksi. No niin, moro. Moro. Semmoista Joonaksen kanssa. Toivottavasti sullekin tuli paljon hyviä oppeja. Ja Joonas on todella aktiivinen linkkarissa ja muissakin someissa, niin ei muuta kuin hänelle viestiä, jos tuntuu siltä, että tarvii apua ohjelmistokehitystä tai jonkun muun konsulttibisneksen kanssa. Nähdään taas seuraavalla videolla. Moro!